Jaa, tervetuloa. Minä olen johtaja Turha Puro. Päivää. Insinööri Sörsseen VTV:stä. Päivää. Päivää, ihastuttava rouva. Ihastuttavaa nähdä, että perheenemännän kädet ovat näin silkinpehmoiset ja hyvin hoidettu. No ei kai nyt sentään. Kyllä, me tutkimme VTT:ssä myöskin käsiä. Sitä paitsi me tutkimme myöskin silmiä. Ihastuttavaa nähdä, että silmänne ovat noin kauniit, rakas rouva. Kiitos kohteliaisuudesta. Ei, herra, nyt menee vähän liian pitkälle. Eikö VTT on enemmän tommonen niinku teknillinen tutkimuslaitos eikä mikään anatomian laitos? Älä nyt mäkätä, Uuno. Tämä insinöörihän on vaan niin kohtelias. Niin eikä vain pelkästään kohtelias, vaan joka sanani ovat myöskin totta, rakas rouva. No, mutta käydäänpä sitten pöytään. Ai, saapas nähdä, pystynkö syömään siis yhtään mitään. Minua siis niin kuvottaa tommonen liikakohteliaisuus. Täytyypä sanoa, että kylläpä on nätisti pantu kaloriat esille. No, en minä nyt tiedä. Kyllä minä tiedän, me VTT:ssä tiedämme kaikki asiat. Uuno, läpit irti. Anna insinööri ottaa ensin. Tämä on siis justi toi insinöörilautanen. Eihän toi huomaa edes ruokaa ottaa. Koko ajan vaan lemmestä lurittelee. Pitää paikkansa. Täytyy sanoa, että tässä meillä työasiat ihan unohtua. Sillä harvoin, jos koskaan olen menettänyt henkisen tasapainon, niin näin naisen edessä. Jaha. Onko minun ehkä käsitettävä, että minä olen mahdollisesti liikaa tässä rakkauden pesässä? Ole hiljaa, Uuno, ja syö. No hyvä, jos kerran käsketään, mutta teen sen erittäin vastahakoisesti. No eipä se näytä sittenkään se kuvottava olo paljon ruokahalua haittava. Ei sille nyt kannata puhua. Se ei näe eikä kuule mitään, kun se saa ruokaa eteensä. Ja sittenpä ehkä saaneenkin hetkisen ihailla kättänne. Näin VTT:n tutkimusten kannalta kätenne on ihastuttavan kaunis, etten sanoisin rakastettava. Ja täytyypä tässä välillä paiskia vähän töitäkin. Kyllä minun täytyy sanoa, insinööri, että te olette todella hurmaava mies. No nyt minä olen